Kaikki aktiviteetit oli kivoja, yhdessä oloja, ryhmäytyminen porukan kaa. Aktiviteetit oli ihan huippuja, ohjaus ihan tähtiluokkaa. Ihmisen oli kivoja, siisti perushyvä paikka, ei mitään vikaa. Miksi lettui tapaa piti tehdä itse? Leirikoulussamme naurettiin, yhdessä aikaa vietettiin. Luonto ympärillä rauhoittiin, ystävyys ja yhteishenki vahvistui. Kun sai olla kavereiden avantoa ja saunaa, ammattitaitoinen ohjaaja, mielekäs aikataulu ja mahtavat aktiviteetit, ryhmäytyminen luokkalaisten kanssa ja jousia monta ja se, että kannustuksen avulla uskalsin mennä yläköyysiradan. Oli tosi kiva kokemus, tulisin ehdottomasti uudestaan. Instruktorin Heinivar jätte snäll. Lassi oli hyvä ohjaaja. Kiva Marsu oli se gingeri. Kaikkien pitäisi käydä kerran metsäkartanolla. En mä tiedä. Piispala oli tosi hyvä paikka. Ruoat oli ihan